Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tänään kerron teille tarinoita liittyen suomalaisiin kansanperinteisiin. Tämä video on suomeksi, eli laittakaa tekstitykset päälle, jos niitä tarvitte. Nämä sanat liittyvät kaikki metsään, koska Suomessa metsillä on oma henki ja sielu. Tämän takia on paljon tarinoita ja metsäolentoja, jotka asuvat Suomen metsissä. Suomen metsissä voi siis olla paljon salaisuuksia ja vaaroja ja ihmeellisiä otuksia. Ensimmäinen tarina on metsän peitosta, eli metsän peitto. Metsän peitto on vanha suomalainen uskomus. Kun ihminen tai eläin menee metsään, hän voi joskus kadota metsän peittoon. Tämä tarkoittaa, että ihminen tai eläin eksyy metsään niin, että ei löydä tietä takaisin. Metsän peitossa metsä näyttää erilaiselta, puut voivat olla eri järjestyksessä, polut katoavat ja kaikki näyttää oudolta. Ihminen metsän peitossa voi tuntua ja näyttää muille näkymättömältä. Häntä ei löydy, vaikka muut kävelevät aivan vieressä. Joskus sanotaan, että metsäpeittoon joutunut ihminen näyttää kiveltä tai puulta. Metsän peitosta voi kuitenkin päästä pois. Vanha tapa on riisua vaatteet ja pukea ne uudelleen nurin päin. Toinen keino on katsoa omien jalkojen välistä. Jos joku toinen etsii kadonnutta, hän voi myös kääntää omat vaatteensa nurin päin, jotta metsänpeitto katoaa. Metsän peitosta pääsemiseksi on myös useita loitsuja tai loruja, joiden avulla etsijät voivat rikkoa metsänpeittoon joutuneen päältä loitsun. Toinen myyttinen olento, joka voi asuskella Suomen metsissä, on peikko. Peikko. Peikot ovat vanhoja suomalaisia taruolentoja. Peikko on olento, joka asuu metsissä tai vuorten kätköissä. Peikkoa on hankala määritellä, sillä tälle fiktiiviselle olennolle on kuvailtu niin monenlaisia ominaisuuksia. Peikon ulkonäkö ja luonne vaihtelevat eri tarinoissa ja paikoissa. Yleensä peikko on ruma ja ihmisen kaltainen, ja se voi olla joko iso tai pieni. Skandinaavisessa tarustossa peikoilla eli trolleilla on usein iso nenä, pitkät kädet ja karvanen ruumis sekä häntä. Nykyään tunnetuimmat suomalaiset peikot ovat Tuve Janssonin luomat muumit. Muumit ovat peikkoja. Ja tunnetuin heistä on muumipeikko. Muumipeikko. Toinen suomalaisessa kansanperinteissä ilmestyvä olento on hiisi. Hiisi. Hiisi on vanha metsän jumala tai henki, joka asuu metsissä, vuorilla ja syrjäisillä paikoilla. Hiidet ovat vähän kuin peikot, mutta ne ovat salaperäisempiä ja usein myös pelottavia. Ennen kristinuskon tuloa hiisi tarkoitti pyhää paikkaa, kuten lehtoa tai hautausmaata, missä suomalaiset harjoittivat vanhoja uskontojaan. Katolinen kirkko halusi muuttaa näiden paikkojen merkityksen ja rakensi kirkkoja hiisien läheisyyteen, jolloin vanhoista pyhistä paikoista tuli ajan myötä pahoja ja
pelottavia paikkoja ihmisten mielissä. Siksi sana hiisi alkoi tarkoittaa pahaa henkeä. Tarinoissa hiisistä tuli pieniä ja tuhmia olentoja, jotka asuivat metsissä ja vesissä. Sana näkyy vielä sanonnassa painu hiiteen, joka tarkoittaa mene kaukaiseen ja vaaralliseen paikkaan, niin kuin englanniksi. Viimeinen sana, josta puhun tänään, on noidankehä. Noidankehä. Mitäköhän tämä tarkoittaa? Noidankehällä tarkoitetaan alkujaan taikuuteen liittyvää kehää tai aluetta, jossa noita, velho tai paha olento harjoitti rituaaleja. Tämä paikka oli erityinen voiman keskittymä ja sinne joutunut saattoi jäädä vangiksi tai lumotuksi. Mytologiassa noidankehä suojasi tai antoi voimaa noidalle, mutta oli vaarallinen ulkopuolisille. Jotkut sienet voivat muodostaa metsässä tai ruohikolla kasvavia suuria renkaita, joita kutsutaan noidankehiksi. Näitä sieniä on noin 60 eri lajia. Näitä voi nähdä Suomen metsässä, ja jos näet yhden sellaisen, niin älä astu sen keskelle, koska se on noidankehä. Nykyään noidankehä tarkoittaa myös tilannetta, jossa jokin asia, kuten ujous, pahentaa itseään toistuvasti. Vicious cycle. Ujous aiheuttaa punastumista, mikä puolestaan lisää ujoutta, ja tälleen tämä noidankehä pyörittää itseään pahemmaksi. Nämä 4 sanaa oli tämän videon metsän mysteerit -sanastoa, metsän peitto, sitten meillä oli peikko, hiisi ja noidankehä. Oletko kuullut näistä sanoista ennen vai tiedätkö lisää näistä Suomen metsien mysteereistä? Jättäkää kommentteja ja hyvää Halloweenia teille kaikille. Hei hei!